tasavallan kanslia tiedottaa, että Sauli Niinistö ja Vladimir Putin keskustelivat puhelimitse tänään. Keskustelun aiheina olivat muun muassa Britannian hermomyrkkyisku. Video: Putin sai ylivoimaisen äänisaaliin ja valittiin neljännelle presidenttikaudelleen. Kanslia kertoo, että puhelinkeskustelussa Niinistö toisti myös onnittelunsa Putinille vaalivoiton tienoilta. Puhelu käytiin Suomen aloitteesta. Presidenttien puhelinkeskustelussa puhuttiin pitkään kansallisesta turvallisuudesta ja strategisesta vakaudesta. Niinistö esitti Putinille vakavan huolen Britannian hermomyrkkyiskusta. Hänen mukaansa Venäjän myötävaikutus asian selvittämisessä on välttämätön.